Terve, nyt ollaan vähän täällä isommalla salolla. Tässähän näkyy olevan kypsiä tässä minun ruokailupaikallakki. Otetaanpas pois. Otetaanpas pois tästä, niin eivät tallavu alle. Tuollakin on. Näin jo tässä vähän ruokailin. Ei ole vielä kypsiä. On Sapselta kerättyä. Kerättyä jonkin verran. On täällä ja tulossa on. Tuolla on kypsä. Tuolta otetaan. Ei ole kypsiä. Tulo on aika paljon tänne. Mä tuosta keräsin jo vähän niitä. Laittapas tuolta. Tuolta pois. Taisi tieltä sankolliseen keräilemällä, mutta mulla on se kunto vähän mitä on, niin ei passo hyvin riskeerata. Nostettavas tonne aurinkoon päin. Ei oo mitään lämmintä tämä ilma. Siihen me jatketaan tää syömistä. Tänne oli jonkin verran kävelymatkoa. Tuolla on ne parraat lakkapaikat tulla eteenpäin. En minä nyt täällä tässä vaiheessa lähde sinne kävelemään. Jatketaanpas tuota kun ei oo vielä kypsiä nuo oikein, niin ei kehtoo lähteä tuonne kävelemään. Mä oon vähän matala tämä istu. Ja kosken korvaa. Ei täällä muuten jaksa kävellä. Mitä? Otinko minä vesipullo? No niin, oon ottanut. Otin niin vahingossa vesipullo. No ei se mitään. Eipä sitä olisi muutenkaan kuin ei. Nyt tämä on vähän matala tämä mulla tämä istu. Joo, läksin tuossa kahtelemaan. Panapas tuonne nuo kananmunan kuoret. Täällä ei kuulu jyrinöitä. Täällä ei kuulu maailman melskettä. Ollaan semmosella salolla. Täältä minä olen käynyt isot vierat lakkoja hyvänä vuonna.
Nyt ei ole tuolla. Tuolla arvelin, että on silloin isoja tuossa äsken jonkun saamerin piässä, mutta ei ollut nyt siinä kohdassa. Täällä ei kuulu melskettä. Tästä suolta saisi tuo sankon täytteen kyllä, mutta en minä nyt lähde yhtä mittoa kerreemään tätä hirveän paljon. Pitää käydä kahtomassa tuolla toisia paikkoja, mitenkä tullaan sinne. Tuossa me kun viettiin roskia toissa iltana. Ei, koiko se eilen ilta? Toissa ilta se oli. Maailmankota sivakkaan, niin kierrettiin tuolta Salon kautta se kiekka. Siitä tulloo yhteensä. Mitä siitä nyt tulloo? Yli 20 kilometriä, kun siihen roskan vientipaikkaan on 10 kilometriä. Tullohan siitä lähes 30. Oliko se 28 kilometriä? Sieltä myös saattiin. Meillä on semmoinen yksi tietty paikka, se on hyvin pieni alue. Ja tien varressa on, ihan tien varressa tuossa, niin täällä Salolla nimittäin tämmöisen mehtäautotien varressa. Ja siitä saattiin pari litroa lakkoja. Äkkiä saattiin siellä ihan älyttömästi. Myös se tyhjennettiin siinä kulukkissa. Tästä saisi ihan tästä paikasta. Keräilemällä, mutta ei enää ole intoa hyvin paljon kerätä. Vaimo sanoi, että et kyllä lähde sinne Salolle yksinäs, että sinne jäät vielä, niin minä sanon, että jonnekin ihan se on jäätävä viime lopussa. Se on sama, missä sitä on. Ei teillä pidä hurjasti ruveta kävelemään ja ennen meikäläisen iällä. Ja pitää vettä olla tosiaan aika paljon. Tämä suo on hyvä. Tässä on aika paljon, mutta ei nyt ollut tuossa, missä minä oletin olevan paljon, niin siinä ei ollut juuri ollenkaan. On epätasaisesti tälleen samalla suolla. Mustikoita pitää käydä. Vielä minä jonkun litran kärreen. Tuollakin on näkyy olevan kypsiä.
jonkun litran kärreen tässä kulukkissa. Kestää jonkun päivän. Nyt näkyy olevan, että aika epätasaisesti kypsy on. Hirveän paljon ihan vielä tuommoisia pieniä. No nyt vetää taas. Jonkun litran voi kerätä. Mulla on avaimet. Täällä ei pitäisi olla kiirettä ruveta hosumaan ja kävelemään pitkiä matkoja kerralla. Ei täällä mitään hätää ole. Paitsi karhuja nyt kävelee tuolla. Eikä sillä tosissaan ole karhuja. Tällä salolla muuten saattaa olla. Tässä on kymmeniä kilometriä suuntaansa. Tuo minä tuolta vielä nappoon. On niin hyvän näköinen kypsä. Kyllä ne kaikki ve. Ja tuonkin otan tuolta. Minnekä se hävi? Tuo. Ei, se litisty. Litisty se. No niin. Katsotaanpas tuossa mitenkä. On tulossa justiinsa tänne. On täällä kypsiäkki. On täällä hyvännäköisiä kypsiäkki. Otetaanpa. Tältä suolta minä saisin niistä muutaman litran, mitä tuonne jäpi. Ei ne ole yksiä. Kyllä ne hyvännäköisiä on. On ne kyllä hyvännäköisiä nuo kypsät lakaat. Karhujahan teillä tietysti on. Ja susia ja. No niin, jatketaanpa maan. Joo. Nyt ollaan toisella suolla tiellä. Ois tuolla kipsiä muutama. Tänne tullaan aika paljon. Tähän puron varten. Ei oo kypsiä vielä tämmöisellä korpimaisemalla. Et oiskohan hypätä tuon puron yli. Ois siellä muutama kypsä ois. Ei täällä ihan muutama. Paljon tulloo tän. Vaan kypsy. Saatan minä nyt saa tuon litran astiaan täytteen, kun kävelen tuosta tuon ympäri tuon suojan tuossa lamminrannassa käyn. Tää nyt kahto, jaksako ennen hirveesti kävel. Sieltä olis suonut sieltä suolta, missä kuvattiin edellisen kerran, mutta ei alkanut jaksoa kävelläkään ennen kuin vielä aika pitkä matka autolle sille.
kuitenkin niin aika hyvin auttoon. Jätin tuon sankon ja otin tuon litran astian vuotta. Menin tyytyväinen, jos tällä kierroksella saisin sen litran tuosta poimittua. Tässä on komman näköisiä. Ei ihan vielä. Tuommoinen justi menettely tämmönen, joka lähtee helposti pois. Se nimittäin iltaan mennessä on kypsä, eikä se maku ennen siinä juuri korjaavu. Ja tuossa astiassa iltaan mennessä on ihan kypsä. Joo. Minäpä kierrän ja lähden pois. Pois etteivät kotona hättäile. On mulla kyllä puhelin mukana. Vielä tajan käydä tuolla yhdellä suolla. Siellä on semmoinen pikkuinen ala, jossa on joskus hyvin niin paljon lakkoja. Minä tuosta kierrän vielä ja tulen auto. Auto on mulla tuossa vähän matkan piässä. Kiitoksia, kun olit täällä lakkareissulla. Kyllä nyt kannattaa. Ja ainakin joka jaksaa kävellä paljon, niin kyllä löytyy lakkoja. Kyllä löytyy. Ihan sapit 10 litrasen, niin ei hirveän kauan tarvi poimia. Joo, kiitos kun oli ja täällä suolla mukana. Minä lähden kävelen tuosta tuon lenkin ja lähden sitten kotiin päin. Käyn vielä jollain suolassa. Joo, hikivalloja, paarmoja on niin paljon kuin olla voi. Nyt mulla on se astia täynnä. Mutta pitää vielä kerätä tuota tästä ihan kukkuriksi. Marjoja olisi kyllä. Marjoja olisi valtavasti, mutta ostan tuon 5 litran astia. Aika hyvin. Tuollakin on aika paljon. Ostan ottaa 5 litran asti. No, kylläpä tää tälle päivälle on tullut. Tää kukkuriksi kerätä tuo vielä tuo astia tuossa menomatkassa.